Terve. Tuon näköinen on sitten valvatti. En tiedä mistä alun perin tämäkin, onko tämä joskus siemenistä tullut, kun ei tätä ennen aikaansa muista, että olisi ollut. Niin jännä, kun tässä on kuitenkin tätä viljaa aika paljon, tuossa on puhasta kauraa, muutama sarka tuolla laajemaan ja sitten on sekuulia. Mitään, niin tässä tämmönen esiintymä. Mistä liet tuo on saanut alakusen? Vaan pitää tehdä siihen vastaisku tälle kasville nyt, kun poimia nuo kukinot ja samoin nuo nypyrät tuosta pois ja sitten vettä tuolla raivurilla. Vettä on maata myötä. Mulla on joku kännykkä tässä, mä yritän kuvata sanoa mitään. Pois ne eivät vähän tee siementä, kun nämä jos kaattaa semmosen namaahan, niin ne tekee siemenet vielä nuo kukat. Ja riittää, jos tämmönen nuppu on aukiamisvaiheessa ja niittaa maahan tuo kasvusto, niin tahtoo, että se kuitenkin tulee kukka ja se tekee se ihan siemeneksi asti. Siinä on sen verran voimaa tuolla varressa vielä. Teekö tätä jättämään laajemmasti, niin tehdään tämmönen käsinpelihomma. Ikävä kasvi vaan tämä. Jos tätä ei torju, niin se leviää. Niin sittenpä on vähän huono päästä ero ilman myrkkyä mitenkään. Siinä yksi lohko tuossa. Meillä tuossa lähempänä maantietä, niin tuon maantien laijassa. Se oikeastaan näyttää, että murskaamalla saa ajia kokonaan maahan. Sillä on niin paljon tätä valvottia nyt, että ei viiti puija sitä siementä tuonne viljasekkaan. Kokeiltiin sitä viime vuonna, että vedetään tästä viljan päältä veke tuo kasvusto, vaan ei se auttanut. Onhan se vähän ehkä hyvän näköinen, kun ei näe kukaan, mutta ei mene kauan, niin sillä kun tätä uutta kasvustua työntää tätä varresta tämmösiä täältä tulee, niin siinähän kohta napottaa tulla alempana sitten kukaan. Näette, että paras puolustus on, kun vettää nelikästä poikki nämä kukaan. Minäpä kerään nuo ja vetää se sahalla poikki sitten. No niin, nyt on kukat poimittu ja nupuut kanssa aika lailla ja se on rangit jäljellä, niin pitää ne raivarilla vettää nuri. Tuossa on kukkasato. Eivätpä ole enää siementämässä. Vaiko tälle kasvanut aivan hyvästikin tuo vilja, mutta se joillakin alueella näkyy tässäkin suuria eroja, että tuolla lähempänä tietä sillä on aika matalaa kasvustua se vosvilja. Sitten tämä on paremmin tämä muhakkomaa, niin täällä on kasvanut paremmasti. Kyllä, tämä on sitten kolmiotera raivoria vetää sen rangat veke. No niin, nyt on valvotti viety kenttä ja samallahan se meni vähän viljaava. Se on pienempi paha, kun sai se rikkakasvin pois, niin ei paha ole siementämässä lisää alua alla tässä. Tiedättekö tätä kukkaa muu paljon mekaanista torjunta ainakaan käsipelissä, niin olihan tuossa raivurik apuna.
mieluummin tarjuu näitä pienempiä pesäkkeitä pois, että ei tule kohta sitten isompaa ongelmaa. Mutta eipä siinä. Minäpä jatkan hommia ja lähden käymään päiväkahvalle. Moro!